No niin, hyvät Inderes TV:n katsojat, tätä ruuhkasta tulosviikkoa ja myöskin voi sanoa ehkä ruuhkasta IT-palveluviikkoa on ollut aloittamassa tänään Innofactor ja meillä haastattelussa on Innofactorin toimitusjohtaja Sami Ensio. Sami, voisitko aloittaa taas tuttuun tapaan kertomalla, että mitkä oli neljänneksen pääkohdat? Tämä neljänneshän on tietenkin aina vähän haastava tämä Q3, kun siinä on kesälomat ja muuta, ja siinä on niin kuin ehkä vaan vähän yli puolet sitä oikeasti tehokasta peliaikaa tietyllä tavalla tehdä liiketoimintaa. Mutta siihen nähden me mun mielestä selviydyttiin tässä koronatilanteessa varsin mainiosti, pystyttiin ylittämään hivenen edellisen vuoden liikevaihto, eli meillä oli 14 miljoonaa aika tasaan sitten liikevaihtoja ja käyttökate saatiin 1,6 miljoonaa, jossa on selkeää tai pientä nousua edellisestä vuodesta ja tämä on niin kuin mun mielestä hyvä saavutus tässä koronahetkessä. Varsinkin niin kuin meidän Pohjoismaissa on ollut ehkä Suomen ulkopuolella kuitenkin aika isoikin haasteita tuosta koronasta johtuen, niin siinä nähden täytyy olla tyytyväinen tähän lopputulokseen. Ja sitten tilauskanta nousi kuitenkin edellisestä vuodesta lähes 10%, oli 58,2 miljoonaa euroa, kaikki aikojen ennätys, samoin kuin itse asiassa tuo käyttökate Q3 tai 9 ensimmäisen kuukauden aikana oli myös all time high, mitä me ollaan koskaan saavutettu Innofactorissa, niin ei tähän nyt niin kuin erityisen tyytymätönkään voi olla tähän lopputulokseen. Ainahan se nyt voisi tietenkin olla paremmin, mutta olosuhteet huomioiden, niin mun mielestä meidän jengi suoriutui kyllä erittäin hyvin. Neljännes oli hieman vaihteleva, että kommentoitte tuossa raportissa, että elokuu oli odotuksia heikompi ja syyskuussa taas odotuksia parempi, niin minkälaiset loppuvuoden näkymät on ja minkälaiset teillä oli Q1 oli koronaskenaariot, niin minkälaiselta tämä koronaskenaario nyt teidän papereissa? No, sanotaan, että tuskahiki nousi kyllä vähän niin kuin ohimolle siinä vaiheessa, kun elokuun lukuja katseli, että ei nyt näyttänyt menevän ihan oikeaan suuntaan. Että kyllä mun henkilökohtainen näkemys, että kyllä tuo elokuu oli tämän koronakriisin niin kuin tavallaan haasteellisin ja siinä saatiin pohjat. Ei ole nyt niin tarkkaan analysoitu, mistä se johtui, mutta ehkä ihmiset osa teki niin kuin paljon duunia ennen kesää ja sitten sitä ei enää, oli elokuussa jotain lomia ja muuta vähän pidempään ja niin edelleen, mutta elokuu oli haasteellinen, syyskuu oli taas sitten oikeinkin hyvä ja sillä päästiin tähän ihan kelvolliseen lopputulokseen koko kvartterilta. Ja kyllähän toi nyt näyttäisi silleen selkeästi siltä, että tämä tilanne on niin kuin kesän jälkeen parantunut, varsinkin sitten tuolla Suomen ulkopuolella syyskuusta eteenpäin ja siinä mielessä tuo loppuvuosi näyttäisi jo selkeästi paremmalta, mitä tämä alkuvuosi on varsinkin Suomen ulkopuolella ollut. Voitko hieman kommentoida, että mitkä osa-alueet vetää tällä hetkellä ja millä näette hidasteita? No en mä oikeastaan hidasteita näe varsinaisesti missään osa-alueessa tällä hetkellä, että tuo yrityspuolen tilannehan oli haastava tuosta koronan alusta alkaen oikeastaan tuohon elokuun loppuun asti, mutta nyt yritysasiakkaatkin on alkanut heräämään tässä syys-lokakuussa ja siellä on käynnistynyt ja ollaan kloussaamassa monia keissejä tuolla yrityspuolella sekä Suomessa että Suomen ulkopuolella, että se on niin kuin tosi paljon muuttunut. Monet semmoiset hankkeet, jotka pantiin jäihin tai oli jo vähän niin kuin käynnistynyt tai siirrettiin jotakin, jopa lopetettiin, nyt ollaan aloittamassa uudelleen ja muuta, niin se on selkeästi niin kuin piristymässä ja julkishallinnon puoli ja tuo kolmas sektori on ollut aika vahvoja koko tämän korona-ajan joka tapauksessa, että niissä nyt ei ole sinänsä mitään muutosta. Mites sitten ensi vuotta, niin uskallatko jo avata jotain, että miltä ensi vuosi näyttää? Meillähän ei ole vielä edes budjettia valmiina, niin sillä ei mitään eksaktia tietenkään ole, mutta kyllähän niin kuin, mä oon aika optimistinen ensi vuoden suhteen. Et tietenkin tämän vuoden luvut, pohjat on aika haastavat, varsinkin tuolla Suomen ulkopuolella ollut, kun siellä liikevaihto on laskenut. Niin kyllä mä uskon, että ensi vuonna pitäisi olla erittäin hyvät edellytykset niin kuin kasvaa liikevaihdossa ja
ja myös tehdä niin kuin hyvää kannattavaa liiketoimintaa. Päivititte tuossa Q3 strategiaa myöskin, ehkä merkittävämpänä tai konkreettisempana sijoittajalle on tämä, jos voi sanoa näin, että historiallinen päätös aloittaa maksaa osinkoa, niin avaisitko hieman tätä? Niin, tavallaan historiallinen tietenkin Innofactor Oy ennen kuin listautui, niin on maksanut osinkoja ihan hyvinkin aikoina. Ja sitten kun tämä käänteisen listautumissa tultiin tämän Western ICT:n kautta, niin tämä Western ICT:hän ei koskaan, tai aiempi yhtiö on maksanut osinkoa. Et siinä mielessä tietenkin pörssihistoriallisesti merkittävä yli 20 vuoden jälkeen alkaa toi pörssilistattu yhtiö toivottavasti sitten pystyy maksamaan ensi keväänä sitten niin kuin osinkoa. Et siinä mielessä mä olen tosi iloinen, että näin Innofactorin 20-vuotisjuhlavuonna niin tämmöiseen päätökseen pystyttiin lähtemään. Moni osakkeenomistaja on sitä tuossa vuosien varrella toivonut ja kysynyt, että milloin tämä on mahdollista, niin sinänsä nyt nähtiin, että tähän sinänsä olisi niin kuin kaikki edellytykset olemassa. Teidät on tunnettu aikaisemmin hyvin yrityskauppavetosena, niin tarkoittaako tämä osingonmaksu nyt sitä, että sitä vähän ehkä hidastetaan yrityskauppavetosta kasvua? No itse asiassa me hidastettiin sitä jo aika paljon siinä vaiheessa, tai sitten jälkeen tehty yritysostoja 2016 lopun, kun ostettiin tämä Lumagate, ja silloin todettiinkin jo, että me nyt kun saavutettiin tämä pohjoismainen yritys, tavallaan platformi, että ollaan kaikissa Pohjoismaissa, niin keskitytään erityisesti sitten jatkossa orgaanisen kasvuun ja sen tehostamiseen ja kannattavuuden parantamiseen ja sen tyyppisiä asioita. Ja sitä työtä on paljon tehty, alkaa kantaa nyt pikkuhiljaa hedelmää. Eli periaatteessa se fokuksen muutos enemmän tähän orgaaniseen kasvuun ja siihen liittyviä asioita tehtiin jo silloin useampia vuosia sitten, mutta ei tämä missään tapauksessa tule tarkoittaa sitä, että ei tehtäisi yritysostoja. Meillä on aika paljon tällä hetkellä taseessa rahaa ja kyvykkyyttä tarvittaessa tehdä nopeastikin yritysostoja, mutta silti me nähtiin, että tämä kasvava kannattavuus ja tämä orgaanisen kasvun niin kuin lisääminen niin mahdollistaa tämän 20% kasvutavoitteen ja 20% käyttökatetavoitteen pitkällä tähtäimellä saavuttamisen myös sillä tavalla, että pystytään samalla maksamaan osinkoja. Eli tämä on tulosta siitä pitkäjänteistä työstä, joka ollaan tehty niin kuin sekä kannattavuuden että orgaanisen kasvukyvyn lisäämiseksi. Okei, kiitos Sami kommenteista ja tsemppiä loppuvuoteen. Kiitoksia samoin.